Niin, kädet rentona siinä, rintakehä hyvässä asennossa. Maksimilla 71 kiloa. Pidä, pidä. Hyvä. Ja alas. Niin, tässä on maksimilla 73 kiloa sivuainetystä. Pidä, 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 pidä. Hyvä. Ja alas. Hand up. Big chest. No niin, ja down. Ja ylös. Hyvä. Nyt työnnät loppuun saakka. Pidä, pidä. Alas. Kiloa, hyvä. Oho, ja alas. Heti meni, joo. No niin, ja 43 kiloa. 2 kiloa. Niin. Joo. Niin. Oo. Ja alas. No, nyt meni hyvin. Joo. Alas. Pidä, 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 pidä. Hyvä. Ja. Ennätys. Pidä, pidä hienosti ja ennätys alta 19 ja alas 19. Miltä tuntuu? Oliko mukava nosto? Hyvä. Hyvä. Niin jos sun loppuun saakka, älä päästä luistamaan. Oi. Jalat rinnakkain. Ja alas lattialle tiputa. Hyvä. Nyt kynnet päät ylös. Siet kunnolla ylös vaatteet. Päästä lipsahtelemaan. Tarvii hättäillä. Oi. Ja jalat rinnakkain. Ja alas tiputa. Nyt. Oi, hyvä! Ja alas. Pidä, pidä!
Ennätystä sivuuteen meni tämä. Hyvää, alas. Loppuun saakka. Pidä, pidä! Pidä! Oi, ja nouse, nouse, nouse! Raju työntö ylös. Oi, oi. Ja alas. Ja ylös, ylös, nouse, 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 nouse. Hyvä. Ja nyt työnnät sen. Kaikki. Mitä? Työnnä. Oo, ja alas. Pidä ja keskity. Nouse ylös. Thank you.